Kyllä täällä on hyvä ja hieno reitti. Että on haastavaa, on paljon rytminvaihdoksia, on tosi iso tietä, nopeat tietä ja pientä tietä. Että tässä on kyllä kaikenlaista. Ei ole ihan ehkä semmoista kuin Jyskälässä, mutta tietyt osuudet on hyvin samantyyppistä. Ja me tarvitaan nyt kilometrejä niin kuin nuotista tällä autolla enemmän kuin pelkkää säätötyötä, että totta kai myös sitä, mutta kisakokemus on tässä kohtaa paljon arvokkaampaa, niin tämä toimii meille testirallina oikein. Jatkuu piropikkaloiva ja lyhyt oikee. No, Autokylän ralli päättyi meidän osalta kasipätkällä aika vauhikkaaseen kaatoon, että meillä oli siihen paikkaan oli vähän huono nuotti ja pikkusen huono linja, että olisi voinut siinä nelosella jo mennä, kun se oli sama paikka kuin kasi, niin samassa paikassa, ja nyt päättyi meidän ralli näin.